Hermes-pelitat päättyy kotijoukkueen voittoon 5-4. Jos nyt oikein muistan, kun maaleja tuli aika paljon tuossa lopussa. Ja tosiaan erittäin paljon tapahtumia oli tuossa ottelussa. Toni Pasuri, teillä ensimmäisessä erässä, voisi sanoa, että vähän tuollainen ohjeera, sitten todella hyvää tekemistä, kaksi seuraavaa. Miten itse näkisit tuon pelin kokonaisuudessa? No kyllä se aika pitkälti näin varmasti niin kuin meni, että ajateltiin, että oltiin valmistauduttu kyllä hyvin ja oli kaiken näköiset riisit ja kanat syöty ja jalkeillakin oltu vähän ennen kuin saavuttiin tänne, mutta kyllä me ekaserässä niin kuin jäätiin niin kuin jalkoihin, ei niin kuin saatu varsinkin niin kuin kiekottomien työmäärä, ei ollut lähelläkään sitä mitä piti ja toisaalta taas kaverille siitä kyllä isot niin kuin tavallaan kehut siitä, että he kyllä sitten luisteli ja teki sen työn niin kuin erittäin hankalaksi meillä. Ja toisen erää sitten meillä on ollut tollainen, sai siihen aikalla erän alkuun YV:llä 3-0. Ja tuossa on vähän aikaisemmissa peleissä ollut kauden aikana vähän oireita siitä, että kun kaveri on tehnyt 2-3 nopeita maalia, niin sen jälkeen on sitten pakka levähtänyt ihan täysin. Ja nyt sitten siinä saatiin vähän kiekottomat hommiin, vähän yritettiin nopeuttaa peliä ja sitten saatiin siihen kavennus siihen erän loppuun. Ja siitä oikeastaan sitten luotettiin tavallaan siihen, että meidän niin kuin jalka ja alettiin saamaan äijää sinne maalille, että kolmannen erässä, että ei ole mitään hävittävää, ei muuta kuin rallia vaan käyntiin. Ja ylpeä niin kuin jätkistä sitten siinä kohtaa, että ne heittäytyi tavallaan tuohon leikkiin mukaan ja alkoi tekemään duunia. Ja tulos oli jo siellä vähän lähelläkin jo kutkuteltiin ja sitten saivat voittomaalin tyhjiä, vielä tultiin niin kuin maalin päähän siihen, että totta kai sinne kun tukitoimi alkoi löytyä, niin tuloskin alkaa tulla, että niin kuin tuossa käytiin, että toka ja kolmanteen erään voidaan isossa kuvassa olla tyytyväisiä, sieltä pitää ottaa nyt niin kuin matkaa tavallaan sitä tekemistä ja eikä erä sitten vähän niin kuin unohtaa, että se jäi jonnekin, mikäköhän ABC oli, niin se jäi kyllä se eikä erä sitten sinne. Kyllä, kiitoksia oikein paljon. Otetaan sieltä vierestä Hermeksen päävalmentaja Janne Tuunonen. Siinä nyt vähän käytiin jo sitä peliä läpi. Näetkö itse tilanteen samalla tavalla? No joo, kyllä. Ja niin kuin tuossa käytiin ennen peliä läpi eilenkin jo, että sieltä tulee pelejä, mitkä nyt hirveästi on ottanut pisteitä, mutta tämä on katsottu video tuossa noin ja tiesin muutenkin, että se on parempi joukku ja pelaa paremmin kuin mitä tällä hetkellä sarjataulukko antaa myöten tai näyttää siellä, että tiedettiin, että jos me ei olla valmiita, niin meille tulee hankala peli. Mutta nyt oltiin, jätkin hatunnossa siitä, että startattiin hyvin ja oltiin hyviä siinä eka erässä. Just semmoista peliä, mitä haluttiin pelata ja saatiin ne pari maalia. Sitten siinä toka erässäkin niin vastustaja sai pelistä kiinni ja siinä sanotaan 15 minuuttia niin pystyttiin puolustamaan ne omat tilanteet pois ja siinäkin oli meillä YV:llä paikka, että siitä jos 4-0, niin se olisi voinut sitten ollakin siinä. Mutta taas sitten, kun et tee, niin kyllä se vastaajat tekee varsinkin, kun ne palasivat vielä hyvin. Ja viimeinen pitonenhan oli sitten, meiltä jo aika sekoilua siinä. Ja sitä pyrittiin välttää, että se ei mene siihen toka-erään sekoiluun. Kun meillä on ollut monta kertaa, että eka-erä olisi ollut hyvä varsinkin kotona, niin toka-erään sitten on mennyt ihan, vaikka ollaan voitettukin, niin kuin viimekin pelissä voittiin toka-erään, mutta ei se hyvää meiltä ollut siinä myös. Mutta kuitenkin kurilaisempaa se puolustaminen koko ajan on, että vaikka se ei niin hyvä ole, niin pystytään kuitenkin pitämään vastaan niitä ihan huippupaikoita pois vähän paremmin jo, että se on pikkusen helpottaa meidän pelaamista. Ja kolmas sitten siihen alkuun vastaan niin tuli hemmetin kovaa ja kun niin sanoin, ei mitään menettävää. Ne kyllä tuli hyvin sinne maalille ja hoiti kiekkoa syvään ja toimitti kiekkoa maalille. Et siinä oltiin vähän helisemmässä, mutta onneksi jätkät tuon aikalisän jälkeen vähän paranti siihen. Ja kyllä tuo Sammalen kenttä on ollut hyvä, neloskenttä, niin väitän, että ei tässä hirveän monta niin hyvä neloskenttä tässä sarjassa ole tällä hetkellä. Et ne pisti tuossa noin, niin eka 4-2 ja sittenkin vielä 5-3 tuossa noin. Puolusti omaa hommaa. Teki muutenkin hyvää työtä, että ne sai hyvin riistoja ja sai joka kerta sen tuonne vastaan päätyä melkein niiden kenttään. Mutta tämmöistä on, että välillä pitää sietää sitä vastustaja kovaa rymistystä ja se on niinku oppimassa meillekin koko ajan. Hieno, tärkeät 3 pistettä. Joo, eiköhän siinä tullut kaikki sanottua. Kiitoksia oikein paljon valmentajille ja peli toi hyvää kotimatkaa Heinolaan. Kiitos.